Ynnönen. Siitä on vuosi aikaa. Susta on tullut vuoden aikana teletappi. No niin on sustakin. Nyt lähdetään syömään. Ai revanssi viime vuodesta. No niin! Ei! Ai! Jesse! Mihin me ollaan menossa? No teidän studiolle tietenkin! Ai jaa, no hyvä! Mennään sitten! Vihdoin päästään kisaan! Mulla ei oo nälkää! Niin mullakin. Siitä on tasan vuosi aikaa, kun minä ja Jesse Pynnönen kilpailtiin siitä, että kumpi on nopeampi syömään. Hän on kilpasyöjä, hän on Jesse Pynnönen. Hyvät naiset ja herrat, toivottakaa ne tervetulleeksi. Hän on täällä tänään, mitä kuuluu? Ihan mahtavaa mulle ja mahtavaa on taas päästä kesästä. Toivottavasti otetaan ensi kesänäkin taas uudestaan. Ihan sama kumpi nyt häviää. Mut mitä sulla on tapahtunut? Mitä sulla on päälläs? Siis tää on tää mun uusi lempiasu. Jääkahuhattu jäi ja nyt te teletappiasu tuli. Erittäin kova. Vuosi sitten me syötiin muikkuja ja me syötiin perunamuussia. Ja silloin sä voitit ylivoimaisesti, sä söit sitruunat kuorineen, sua ei estellyt mikään. No nyt mun on pakko kysyä, nyt on vuosi aikaa kun me ollaan nähty. Silloin sä kerroit, että sä oot syönyt siis se jonkun kiivin, sen kuulan sen sisältä joskus. Niin se on hullun asia mitä sä oot syönyt, niin oot sä nyt vuoden aikana syönyt mitään vielä hullumpaa? Todella tuliset pähkinät vinkahen kanssa, mutta 20 000 kilokalorin piirtelö, se on varmaan sairaita, mitä mä oon tehnyt. Ai se on kovin. Se on, siis mä muistin silloin, kun mä tein itse 10 000 kalorihaasteen, mä soitin sulle ja pyysin apua, koska noi kalorihaasteet, ne ei oo helppoja. Ne ei oo todellakaan helppoja. Nätti, että sä oot täällä, nimittäin tänään meillä on siis syömiskilpailuluvassa totta kai, mutta tää on kolmiosainen. Elikkä tää tulee lähteä seuraavasti liikkeelle. Meillä on kolme erilaista steppiä ja säännöt menee niin, että ensimmäisenä sä otat tästä kepukan käteen, tässä on sun oma rata ja tossa on sitten mun rata. Ja tällä sun pitää pyöriä 30 kertaa näin ympäri, että sulle tulee tukkihumala. Elikkä 30 kertaa ympäri ja sen jälkeen kun sä pääset siitä eteenpäin, sä tulet vetoalustalle. Ja vetoalustalla otetaan maila käteen, sun pitää ampua kaikki lautaset hajalle. Ja me käytetään tänään siis tämmösiä muovikatulätkäpalloja. Ja sun pitää ampua mailalla ekat 3 palloa. Joo. Sen jälkeen sä saat hakea pallot takaisin ja sen jälkeen sä saat heittää kädellä. Koska mä en tiedä miten hyvä leftin pelaaja sä oot. Onks sun lätkätausta? Joo, siis mullahan on niinkin huima, että mä oon 4-vuotiaana käynyt varmaan 2 kertaa harjoituksissa. Lähteeks jalkakynä? Lähtee. Mä oon todella kova. Sä oot todella kova. Mä näkisin sut semmosena isona pakkina, jonka vahvuus olisi fyysisyys. Jonka vahvuus on seistä paikkoilla niin. Ja yrittää olla kaatumatta. Koittaa olla kaatumatta, just näin. Mut fakta on se, että sun pitää ampua siis 3 ensimmäistä palloa joka tapauksessa mailalla. Sen jälkeen saat vasta heittää. Ja sen jälkeen sä voit jättää mailan siihen, kun kaikki lautaset on hajalla. Ja sä pääsit siirtymään meidän viimeiselle etapille, eli meidän ruokatilaan. Eli siellä meitä odottaa sitten kinkku tonnikala pizza. Ja apunahan meillä on vesilasi ja totta kai käsin saa syödä. Ja eikö se silleen oo, että kun syödään kilpaa tuolla maailmalla, niin eikö siellä aina vedetä niinku pelkillä käsillä? Pelkillä käsillä yleensä syödään. No mut sä et tiennyt ennakkoa mikä ruoka on kyseessä, niin pizza. Onko sulle heikkous vai vahvuus vai sä nyt periaatteessa syöt vaan oikeesti pienen jäniksen elämässä. Sille ei ole mitään väliä, mut mitä mieltä pizzasta? No jos näistä 3 lajista katsotaan, niin kyllä tää mun vahvuus on ja kyllä mä aika nopeasti pizzankin pystyn vetäseen. Ja! Se kumpi tulee häviämään tämän skaaban. Viime vuonna sä heitit mut järveen, siis se oli panos, mutta tänä vuonna häviäjä jätetään tolle samalle bussipysäkille, mistä sä äsken mut hait, alas. Eli fakta on se, että mä otan kaikki vaatteet toiselta pois ja me viedään alasti sut sinne. Mikä fiilis tästä? Tykkäät sä heilu alasti? Ei se mua haittaakaan. Joo. mulla on vähän sama, että periaatteessa niin kuin ei se haittaa mitään, mutta ihan ok. Mikä fiilis? Onko sä nyt ymmärretty?
On, mulle tulee todella kuuma tässä ja tässä voi jännittää nää kaksi ekaa todella paljon. Kyllä, mut hei, asutaan kilpailupaikoille ja näin se on. Ja saanko mä kerran vielä katsoa sua syvään silmiin? Jos sä vielä puristat mun käsimurtun. Hei, tseppiin kisaan. 4 lautasta näet sun edessä. Onko sulla jotain taktiikkaa, miten sä lähdet niinku, nimenomaan tuohon jääkiekkomailan kimppuun? Täysiä sinne päin. Koska fakta on se, että sieltä pääsee syömään, niin se on kuitenkin ratkaiseva tekijä tässä. Koska se on paikka, missä mulla on mahdollisuus iskeä. No kyllä. Mä tähtään tuohon suoraan keskelle. Mä toivon, että mä ammun siitä ohi silleen, että se osuu johonkin noista 4. Toi on muuten hyvä taktiikka. 3, 2, 1, käy! 1, no 2, 3, 4, 5, huijaat sä jotenkin! Sinne meni juomavedet sitten. Hei jumala, sä oot sairas ihminen. Tää niinku... Eikä! Tässä ei... Hei jumala. Siellä on voittu.
on. Oh. Eniten aerobista suorituskykyä vaativa juttu, mitä mä oon tehnyt hyvin pitkään aikaa. Todella hengästyttävää puuhaa. Jumalauta. Mä kaadoin mun vedet ihan hukkaan. Mut mun on pakko sanoa, että mä hetkellisesti jälleen kerran, kuten viime vuonna mietin, että nyt on oikeasti sauna. Siis, miten sä menit tossa niin nopeesti? Mä en tiedä, mutta... Menitkö se täysiä kierroksia? 9, 10, 4. Mutta tää syöminen oli kyllä yllättävän niinku haastavaa. Ja sen mä huomasin, että säkään sit ton pizzan väärinpäin, kun pizzaa syödään nopeasti. Mä arvasin siinä kohtaa, että mä voitan. Se pizza pitäisi kääntää silleen, että ne pehmusteet, tai siis noi... Mitä nää nyt on? Kinkku? Nää. Eikö siis... Täytteet. Täytteet, niin. Täytteet. Niin. Et ne on niinku ulkopuolella, niin se menee helpommin kato alas. Oikeesti. Totta. Nythän sulla on se kuiva tuolla. Niin se ei liuu tavallaan. Niin. Mä vedin ton ihan väärin. Mut Jesse, kiitos paljon tästä. Tää oli kova setti. Eikö me tehdä silleen, että kyllä me tästä niinku vielä osa kolmonen otetaan ainakin viimeistään ensi kesänä. Kyllä, viimeistään ensi kesänä. Ja hei, käykää myös tsekkaamaan, nimittäin nyt on tullut täysin samaan aikaan, kun tämäkin video YouTubeen tuli, niin singahti myös Jessen kanavalle video. Ja kyseisellä videolla niin tota me syödään jotain. Me syödään jotain paljon sairaampaa kuin tää tavallinen lahtelaisen pizzerian kinkku tonnikala pizza. Jotain todella sairasta. Joten käykää ihmeessä Jessen kanavalla. Ja hei, kommentoikaa alas, että mitä te haluaisitte, että minä ja Jesse Pyynönen tehtäis kimpassa. Koska kuitenkin tässä on Suomitupen syöjä ja Suomitupen tämmönen niin sanottu pikkutestailija. Niin vaikka ainaan kaikki on kaikkea testannut. Mutta silti ehdottakaa, mitä me voitais tehdä kimpassa. Ja kisatkin käy. Ja kisatkin käy, nimenomaan. Ja voi olla, että tänne on vielä ehkä jotain ekstriimiä meiltä tulossakin. Mutta joka tapauksessa ehdottakaa, mitä haluatte nähdä meiltä seuraavaksi. Ja kiitos paljon, Jesse. Ei mitään, oli tosi hauska. Jumalauta. Jake, hei, mitä sä teet? Mä toi pizza vähän toimitto. Pienet päivää. Mitä nyt? Se rangaistus! Eikö sun pitänyt lähteä nyt mennä? Nyt lähetään no, hei, vaatteet! Alasti, hei! Sori, sä heitko Timoa veteen, eikö se riitä? Nyt mennään! Jesse, tää on moottoritie! No niin on! Hei! Tääks mä jää? Kauan mä oon tässä? Koko päivän! Koko päivän! Moikka! Hei! Auto tulee! Perkeleen YouTube-haasteet!